Aika energistä tavaraa. Kerros nyt Ville, mitä me ollaan tekemässä. Vetää huumeita jossain vitun Nokian peräämetässä. Minkä takia? Koska Nikolai perse kesti. Loppuu kunto kesken ja ollaan polettu vasta 6 päivän polkemisesta. 12 osaa 2 päivän. Tää reilu 12 kilsaa. Reilu 11. Niin, jos mulla käytiin pizzalla ensin sieltä tulee ensin reilu 12, joo. Kyllä. Eli poletaan Nokia Pori. Kenen idea tää oli? Ei ainakaan mun. Ja millä pyörillä? Täysin osto maastopyörillä tietysti, millä muullakaan. Mitä sen paremmin? Hei, kai me jatketaan kohti jotain. Suuria pettymyksiä. Niin, katsotaan myöhemmin taas. Maisemia pitää olla. Ja tuulta. Sellaista. Saavuttiin Ville kanssa metsään. Metsänkin 4 kilometriä. Hyttysten ja paarmojen ja kaiken maailman veremiöitä. Varmaan karhujakin jossakin tulee. No, mut niitä voidaan vetää tunkkuun. Mut mieluummin karhu kuin nainen mettä, eikö miten se meni? Mieluummin mies vai karhu? Niin. Karhu. No, siitähän pistetään sitten samaa häkkiä nainen ja karhu. Katsotaan kui käy. Kyllä. Mennään nettiin. Mennäänkö me oikeeseen suuntaan? Sammuttaa tää käänty tänne ja kohta joo olla. Okei. Punaste. Mitä näitä nauhojen mukaan? Niin tää voisi olla ihan hauskaakin. Oi saatana. Mitkäs Nikolla on nyt fiilikset? Eihän tässä ole enää paljon jäljellä. Kohta ollaan koton. Ensimmäisen päivän vasta niin alkutaipaleen. Vähän perse kipeytyy tässä pikkuhiljaa. Katsotaan. Vielä kuitenkin jaksaa hyvin lämät taluttaa pyörää. Kyllä. Tai että kun Jonekin olisi täällä, niin mä en olisi aina joka puuskuttaisi. Ville on taas vetänyt aamupalas kaurapuuroa vahvempaa, niin se jaksaa mentua kun hyvinkin Duracell puu. Kyllä. Oli suunnittelevana niin reiti, ettei mennä mettään, mutta tässä sitä ollaan. Tässäkin helvetin keskellä Nokia ja Häijän välillä. Luoja tietää missä. Näytti olevan merkittyä polkua, mukavaa polkua. Ei siinä, me lähdetään jatkaa. Katsotaan jos päästäisiin joskus perille. Matkaa on menty 19 kilometriä. Kuulemisiin. Ville menee tiputukseen. Tarvitaan lisää suoloja. Siellä menee tie 11. Me nautitaan tiepenkas elämästä. Järvinäköalalla. Ai että. Ja pilvistä huolimatta ei ole ainakaan vielä saatu vettä niskaan. Tässä veikkaat Ville saaras me jossain kohtaa. Ei saattaa vähän tiputtaa. Ei paljon. Mutta ei se mei motivaatio tiput. Ei.
Niin kauan kun perse kestää, niin kaikki on hyvin. Niin. Näistä jatketaan taas. Lähdettiin Ville kanssa pelaa fudista. Se on kiva harrastus. No ei lähetty. Tultiin pikku taukopaikalla. Aletaanko kokkaille? Kokkaile. No Ville, miltä ruoka maistuu? Oli erittäin hyvä ja kiitoksia kaakaosta. Tästä kaakao viimeisen päälle. Kiitos Jukalle ehdotuksesta. Kaakao oli kyllä hyvä. Kyllä. Nyt jaksaa vielä 20 kilometriä leiripaikalla. Niin, tai ei. Teoriassa ainakin jaksaa energian puolesta, mutta katsotaan mikä on mielentila sitten. Katsotaan mikä on perseen. Niin, no se on kipi. Jo valmiiksi. Mutta ei mitään, hei, lähdetään pikkuhiljaa taas rinkat selkää. Lähdetään jatkaa matkaa. Kyllä. Kohti uusia haasteita. Yes, näemme taas kohta. Sano Ville, mitkä on fiilikset? Mulla on hyvät. Miten Niko? Alatto seis. Nikohan seis. No, Villekin väittää olevansa seis, mutta ei se oikeasti joo, sen kaikki tietää. Tässä meillä on kaupalla matkaa vielä. 6,2. 6,2 kilsaa kaupalla matkaa, sit siitä vielä 8 leiripaikalle. Eli... 14. No siis kaljakauppaan nyt täytyy ainakin päästä, se on varma. Kyllä. Kyllähän leiripaikalle, että saadaan teltta pystyyn. Niin, mutta leiripaikalla voi sen jälkeen päättää vaikka vähän lähemmäskin. Ei. Ja sieltä tulee autoletka, niin me ruvetaan lähtee taas matkaan. Ei vielä tultiin. Hän onkin vitun korvaa. Keskäiskutsi. Paljon poljettiin tänään? Vähän vajaa 54 kilometriä. Päästiin meidän leiripaikalle. Oli ylä- ja alamäkiä, oli seiniä ja oli vuoria. Kaikkea kivaa samassa paketissa. Lamput kiinni. Et karhu nää. No. Kivaa. Jaas Ville, miltä sun aamun maistunut mehtäs? Kahvi oli hyvää, smoothie ja puuro oli hyvää. Yö nukuttiin nyt, yö nukuttiin. Mitäs teltakasaus meni? Ei kai se rikki mennyt, antaa periksi 50 teltta, kun tämmöiset rahvaat eräilijät telttaa laittaa pystyyn. Kuuluu crunch vaan. Kyllä. Kaljaa ei juotu. Ei, pois se meistä. Kyllä. Rapula ei oo on. Ei tarpeeksi oltu kaljaa kuitenkaan. Ei. Pikkuhiljaa tästä valmistella lähtöä ja nokka kohti Poria. Kello on pikkuhiljaa 12. Noho, se alkaa kello kulkee. Puoli 10 suurin piirtein noustiin ja... Siihen aikaan. Pikkuhiljaa. Hiukka se semmonen erilainen. Näihin, katsotaan taas. Tuossa on Nikolla vielä pakkailut menossa tai valmistelut, niin tehdään tämmönen vähän tää oikeinpäin. Kai tää oikeinpäin. Kierros meidän leiriytymispaikasta. Tämmönen tää oli. Siinä on kota. Tuolla nukuttiin, missä näkyy. No en tiedä näkyy kamerassa, mutta semmonen pieni sammala kohta. Notskipaikkaa löytyy ja puuliiteri oli kuivaa puuta, sai kuivatettua uimavaatteet teille. Tästä kukkulalta kun laskeutuu, niin pääsee suoraan pikkujärven rantaan. Ja ainakin 6 laituria järven ympärillä, mutta ne oli kalastuslaitureita, kalastusaluetta muutenkin. Tästä kun mennään vielä liiteri ohi, niin tuolta löytyy huussi. Se oli semmonen, että siinä ei TikTokia paljon selattu, että oli sen verran iso reikä pöntössä, että piti käsillä pitää melkein itteensä ilmassa. Täällä vähän tälle syrjässä, siellä näkyy huussia. Tästä me lähdetään sitten Nikon kanssa jatkaa matkaa.
Lavia taisi olla seuraava osoite, 6 kilometriä, siitä on hyvä aloitella päivä ja viedä roskat samalla, niin ei roskiteta luontoa. Ei olla niinkö muut nuorisot, että jätetään roskat paikalle. Viedä ne pois. Ei mitään. Me ruvetaan tässä lähteen. Pyörät on pakattu ja rinkat on pakattu. Niin palataan taas. Matkaa on päästy. Mitkä niinku fiilikset ensimmäisen vähän vajaa 7 kilometrin jälkeen Lavialle tultiin? Lavia, no siis ei. Persus aika lailla samassa jamassa kuin eilen illallakin, että kipiä on. Jalat on nyt paremmassa kunnossa ainakin alkuun, että pääsee taas polkuun. Kun eilen oli vähän niinku, veti niinku shutdowni nuo koivet. Juu, tänään jää lounastauko enemmänkin patukaa syömiseksi. Ei toi vajaa tunti kun istuttiin ja keitettiin ruokaa, syötiin isosti, niin tuli vaan väsy. Ei enää sen jälkeen viimeinen 20 kilometriä ollut mukava. Ei ole. Tässä tämmönen pieni tauko. Otetaan vähän pikkuevästä ja jatketaan sitten matkaa. Ei mitään. Hyvät fiilikset, palataan myöhemmin. Meillä on täällä luontoa. Hello hevonen. Hello. Ei oo puhelin alla. Ja huomakkaa kuin laillisia me ollaan, kun Villelläkin on takavalo pyörässä. Ja Lavia ohi ollaan tultu. Onko Ville hyvä fiilis? Joo, hyvä. Jatketaan. No niin, kuinka paljon? Kohta 10 tälle päivään. Näillä mennään. Oli vaan pakko ottaa pikku update tähän touhuun, että saadaan filmille, että Villekin taluttaa pyörään reissuun. Ensimmäinen kerta. Muuten se on vetänyt olla ihmeen voimia näitä ylös. Ehkä se vaan solidaarisuudesta mua kohtaa taluttaa kans pyörää. Et en mä koe itteeni niin huonoksi. Mä oikeesti oon. Kiitos Ville. Ja näin on saavuttu Ulvilaan. Antti, keitä kahvit. Ulvila. Eikä olla vielä edes puolesvälin tän päivän pyöräilyä, mutta toi. Tästä tämä. Jatketaan. Ollaan suuren ja mahtavan tie 11 vieressä. Kohti Kullaata mennään. Miltä Ville tuntuu? Ihan hyvä fiilis vielä. Joo. 24 kilometriä määränpäähän. Puoliväli ylitetty aikapäivää sitten. Perseeseen sattuu, mutta ei saa hidastaa. Ei anneta hidastaa. Reidetus on yllättävästi vähän voimaa. Ja nyt alkaa varmaan se mostly flat osuus. Ei oo enää se nousee laskee. Pätkii. Jos nyt olisi vähän tasaisempaa loppumaan. Ei. Se levittiin hengissä ainakin tuo Suodenniemi. Eikö mikä Lavia. Kullaa väli. Vähän rekkoi vastaan kaikkea kivaa. Se oli 22 kilometriä yhtä tietä. Se oli jo. Kaposta 60-80. Se vittä, me jatketaan taas. Heippa. Pikku tauko Kullalla vietetty. Pekonimuna suolakurkkuleivät. Oli aika... Ei oo kyllä niin hyvää leipää syödä varmaan ikinä. Ei, se oli hyvä. Mut jatketaan taas kohti Pori. 24 kilometriä jäljellä. Ui. Jatketaan. Vielä pitäisi jaksaa painaa 12 kilometriä. Nyt tuleeko toi letkutie? Tuleehan se. 12 Nikko. 12. Sitten muuten aukeaa Kali. Kadeel. No Ville, mikä fiilis? Ei paremmassa tietoa. Kohta perii. Paljon jäljellä. 11. Kohta viimeinen 10. Ai että. Tätä tietä 7 kilometriä ja sit se on. Vähän siksakkia ja sit ollaan perillä.
Ja sit se on semmonen niinku pikamarssi jääkaapille, kylmäkalia kätteen ja kuulemma sihaus. Kyllä. 60 kilometriä tänään. Ei huono. Ei huono. Paljon meillä on kilometriä nyt takana tälle päivään? 48,9. 48,9. Ei paha, ei paha. Pikku tankkaustauko taas kohta jatketaan. Se ois siinä. Se olisi siinä. 60 kilometriä. Kippis ja kulaus. Pyörät pysyy ehjinä. Nikola nyt vähän vikisi jotakin, mutta Vikisee täytyy syöttää. Mitä se vikisee? muuten ongelmaton. Kilometrit oli nyt siis 114. 114. 114. Huhhuh. Olut ja pyörän tyhjäys ja itsensä huoltoa loppupäivä. Paitsi siellä kaupasta. Niin pitää kaupassa käydä. Pitääkö se käydä pyörällä? Palataan. Palhat.